Hyvä paikka. Tähän seisoo. Ja se säilyttää sen voltin ja samalla sisäpuolelta sitten taipuu. Just näin. Ulko-ohjaa sisäpohjeen huolehtii voltin koosta ja sisäohjaa asenta ja taipuu. Sisäpohkeita. Noin, hyvä. Yes. Voit nyt jatkaa suoraan uraravissa. Ja silloin kun se on herpetille sun sisäpohkeille, niin silloin käytä sitä vaan ihan vähän. Sitten kun se ei enää taas ole herkkä, niin sitten vähän tökkäse sillä sieltä. Käytä vaan. Sulla on liian pieni nyt se ympyrä, se oikoo sieltä pitkiltä sivuilta. Ihan pitää seinällä käydä molemmilla puolilla kenttää. Juuri näin. Ja aikanapasta oikein jalka. Sitten pidätty ravia vähän reippaampana. Ja sitten sisäpohkeella sinne ihan seinälle. Just noin. Hyvä. Että sulla on niin oikea pääpyykkä siellä. Näin. No aikaisemmin oli nimittäin nyttivoltteja. Ja siirtyä perusistumassa raviin. No ja heti ratsasta puoli nyt, että vielä vähän kopautat sillä sun sisäpohkeella. Ihan kopsautat sinne kylkeen. Just ja heti teet pidätteen, jos se lähtee menee kovempaa. Noin. Ja siitä nostalauta. Hyvä. Ja sitten työskentelee sun taivutus. Ja sitten Laura A-kirjaimen kohdalta kohti suoraan noita esteitä. Eli vähän ennen A:ta aloitat kääntämisen ja sitten teet kohta Tytti voltin just. Ja katso Tytti siellä voltilla taas se taivutus. Ihan niin kuin me on tässä koko ajan työskennelty ja pidät Tytti nyrkit. Siitä käännä Laura esteitä kohti. Ja me käännyt katsoa tonne. Ihan käännät vasenta hartia taakse. Just näin. Nyt saat samaa suuntaan sun hevosen kanssa. Ratsastajan hartiat ja lonkka pitää olla aina hevosen kanssa samaan suuntaan. Näin. Ja sitten vähän oikein ohjaa oikein pohjaan niin, että saat pikkusen etuosaa enemmän sinne. Hienosti. Taputa. Tulisitko tossa? Siinä oli hyvät askeleet. Sitten taas voltti. Ja nyt ulkopohkeella lähet sinne volttiin. Sä otit hyvin sitä sieltä ulkoavuilla vastaan, niin se ei päässyt menemään vähän lapaa edellä, jolloin se alkoi astumaan sisätakajalalla ristiin ja siitä tuli hyvä aloitus. Hyvä. Sitten voitte istua sinne perusistuntaan. Ja Laura katsoo, että ympyrä säilyy silti, että koni ei lähde mihinkään oikomaan. Ja käytä Laura sitä sisäpohjetta ihan niin kuin sä käytit siinä voltilla, niin myös siellä ja kuunnella sun sisäpohjetta ja käyttämään niitä takajalkoja. No ja pyydät Laura kävelemään vähän reippuammin sieltä. Vielä vähän reippuammin. Se on ihan korkealla. Ja nyt se karkaa noin. Se puoli pidää se oikealta. Vartalo. Hyvä, hyvä. Taputa ja tee voltti. Se Tytti riittää.